Tervetuloa kuuntelemaan koulupodcastia. Tänään meillä on positiivisen tarkkailun kohtana Suvi Syrjäläinen. Tervetuloa koulupodcastiin. Kiitos, mahtava olla täällä. Sä oot perustanut reilu kahdeksan vuotta sitten Kodarit Koodi koulun, edelleen pyörität sitä. Mennään heti tämmöiseen kysymykseen, että mikä on innostanut sua perustamaan koodikoulun? No mä siis mun taustani on, että mä oon ollut ennen kuin mä oon perustanut Kodarit, ja mä oon ollut 16 vuotta ohjelmistosuunnittelijana ää, Nokialla ja Microsoftilla. Ja miten mä päädyin ohjelmistosuunnittelijaksi alun pitää, niin oli, että mä opiskelin konepuolta, mutta silloin oli hirveä koodaripula, niin kuin todellinen koodaripula, silloin vuonna 1998, milloin mä oon aloittanut opiskelemaan ohjelmointia niin meille tuli ihan niin kuin koulun seinälle, että voi toiseksi pääaineeksi tai konepuolen lisäksi ottaa ohjelmoinnin. Ja tosiaan innostuin ohjelmoinnista, tein niin tuota ensimmäisiä koodaustehtäviäni ja ajattelin, että olen tehnyt niitä tehtäviä noin tunnin verran. Ja niin olikin tehnyt neljä tuntia, niin mä ajattelin, että no, tässä on hyvä ammatti, että aika kuluu ainakin nopeasti. Missä sä olit silloin? Kuusi vuotta olin siis Nokia Microsoftilla. Ja ensin Nokialla ja sitten Microsoftilla. Missä sä olit silloin koulussa, kun sä sanoit, että sä näit, näit niinku siellä seinällä? Niin mitä sä opiskelit silloin ja missä? Mä opiskelin siis konepuolta ja koneautomaatioa. Mä oon niinku koneen suunnittelu perheestä. Niin, vähän niinku juoksi suvussa, suvussa niinku opiskella insinööriksi. Mutta sitten tosiaan mulla oli siinä koneautomaatio, oli toisena pääaineena. Niin sitten otin ohjelmistosuunnittelun toiseksi pääaineeksi. Ja innostuin siitä, että en ole lopputyöni tein tuonne niin konepuolelle, mutta sitten heti kun valmistuin, niin halusin kooren hommia. Hain Nokialle ja pääsin, tai mä olin siinä itse asiassa alihankkijana ensin, niin tota, työskentelin kuitenkin niin Nokian projekteissa ja sitten siirryin myöhemmin Nokialle hommiin ihan virallisesti ja sitten tosiaan olin toisiksi viimeisessä aallossa, kun puhelinpuoli sammutteli siellä valoja ja se sattui olemaan sitten vuosi 2016, kun koodaus tuli samana vuotena koulujen opetussuunnitelmaa. Niin siitä oli sitten puhetta lehdissä ja internetissä, että näin on. Ja siihen aikaan oltiin lähdetty kehittää lapsille ja nuorille suunniteltuja ohjelmointiympäristöjä, missä ne voi harjoitella. Ja no, mä tutustuin sitten niihin ja oli sillä että ok, mä innostuin silloin, kun mä itse opiskelin niin kyllä, me lähdettiin opiskelemaan C-kielellä, mutta oli vähän vaikea hahmottaa, että mikä on se niin kuin ohjelmoinnin idea. Että mä tykkäsin sitä ongelmanratkaisusta ja tykkäsin pyörittää vitosta vaikka for loopissa, niin se oli mun mielestä ihan hauskaa, mutta mulle oli vähän epäselvää, että mikä se on se niin kuin ohjelmoinnin perusidea. Niin innostuin niin tosi paljon, että nämä niin ympäristöt, niin nämä opettaa paljon paremmin sen ohjelmoinnin peruskonseptin aloittelijalle. Ja mulla tuli sitten, mulla oli niin tota, silloin kollegan, joka oli samassa tilanteessa kuin mä, niin hänen lapsi oli tämmöisessä kuin koodikerho.fi, niin iltapäiväkerhossa. Ja hän ei ollut koodaustaustainen, niin hän tuli mulle ehdottaa, että Suvi, kiinnostaisiko sua tämmöinen? Ja mä olin, että no, tämähän on nyt mahtava, koska Nokia ja Microsoft sitten myöhemmin, niin ne autto tosi paljon meitä, jotka sieltä irti sanottiin, niin uusien yritysten perustamisessa. Ja siinähän onkin niin kuin paljon, että tämmöisiä Nokia-taustaisia uusia startuppeja tuli silloin, silloin niin tota 2016-2017 niin paljon. Niin Tämä on mun tarina. siitä mä lähdettiin sitten ensimmäisenä keittelee Kodarit ykköstä, joka on meidän tämmöinen nykyään sertifioitu, sertifioitu niin, niin tota opetussuunnitelma, mutta sitten ruvettiin miettimään, että miten sitä jatkaa, miten tarjoaa jatkoa niin kehitettiin sellainen tasokurssisysteemi. Eli meillä on niin kodarit ykkönen, kakkonen, kolmonen ja nelonen, jossa on kaikessa oma ohjelmaansa, joka on aina jatkuva ja seuraavalle tasolle. Ja sitten on black beltit, joissa meillä sitten kaikki, jotka on sen nelosen käynyt, niin ne voi harrastaa niin kauan kuin ne haluaa meillä koodausta harrastaa, niin sitten sillä. Siinä black belt tasolla meillä on aina joku uusi trendikäs ohjelma, Siihen, että nyt tehtiin vaikka Unity 2D-peliä ja ensi on sitten tehdään tekoälyavusteinen botti. Että. Ja me ollaan nyt täällä Ollarissa, täällä on kesä, kesäkoulu tai kurssi käynnissä, täällä on paljon, paljon innokkaita nuoria. nuoria tota, minkä ikäisiä täällä on nyt näissä huoneissa, mitä mä tässä äsken pyörin roodanemassa? No, no. Joo, eli nämä lähileirit, niin nämä on meillä nyt rajattu sillä että olisi nyt suunnilleen samanikäisiä, niin nämä on 8-14-vuotiaita. Sitten meillä pyörii tässä samaan aikaan verkkoleirit, niin siellä voi olla sitten, että meillä on siellä 64-vuotiaskin meidän niin innokas koodileiriläinen, niin on meidän verkkoleirillä tällä hetkellä. Mutta, mutta nämä, niin kuin, nämä on niin kuin rajattu sitten lastenleireiksi nämä, nämä lähileirit, Eli täällä meillä on aina pari tasoa. Meillä on niin noin aloittelijoiden ryhmä ja sitten semmoiset, jotka on käynyt ja harrastanut meillä, niin niille kanssa sitten tehdään aina niin spesiaaliohjelma, jota me sanotaan sitten... Niin se on meidän kodarit kesäohjelma. Niin se sopii sitten kaikille niille, jotka on käynyt ykkösen, mutta meillä on myös black belttejä. On sitten meillä kesäleireillä. Nyt sanot, että 8-14-vuotiaat, eli vahvasti peruskoulu iässä olevia. Mitä hyötyä tai minkä takia lasten tai, tai varhaisnuorten olisi hyvä opiskella koodaamista? Niin, ja siinä on varmasti niin syynsä, että miksi sinne opetussuunnitelmaan on myös laitettu, Eli maailma, jo silloin kahdeksan vuotta sitten, niin se digitalisoituu eksponentiaalista vauhtia. Nyt meillä on sitten tekoäly taas sitä vielä niin kuin vauhdittamassa. Ja meillä on kaikilla joku älylaite aika lailla koko ajan käytössä, vähintään nyt päivittäin. Ja jos me halutaan ymmärtää, että miten se maailma toimii, miten ne älylaitteet toimii, niin se koodi on niiden älylaitteiden äly. Eli samalla lailla kuin meillä on tässä tämä laite ja sitten meillä on täällä tämä äly, niin meidän laitteilla ei tehdä yhtään mitään ilman sitä älyä. Ja puhun nyt ihmiskehosta ja aivoista. Ihmiskehosta, kyllä, kyllä. Niin sama on se, että ne laitteet on, ne toimii juuri sillä tavalla, kun me ne koodataan. Jotenka jos meidän tulevaisuuden aikuiset haluaa vaikuttaa siihen, minkälainen se digitalisoituva ja digitalisoitunut maailma on, niin niitä on myös hyvä ymmärtää edes niin kuin perustasolla, että miten siihen maailmaan pystyy vaikuttaa. Eli että olla vain passiivisia käyttäjiä ja siellä on niin joku pieni porukka, joka tietää, miten siihen maailmaan vaikutetaan. Miten tässä nyt mennään vähän detaljitasolle, mutta sanoit, että teillä on neljätasoinen tämä Kodarit-ohjelma ja sitten on vielä mustavyöharrastajille Black Belt, niin mitä sanoisit tämmöinen niin kansalaistaidon tasolla, mitä jokaisen olisi sun näkökulmasta hyvä ymmärtää koodaamisesta, niin, niin, onko se se ykköstaso, mikä teillä on vai miten te olette tämän? Se on peruskoulussa, se on tosi hyvin siihen opetussuunnitelmaan laitettu. Eli alakoulussa, niin siellä pitäisi ää, tehdä tehdä jonkinnäköinen ohjelma, joko peli tai tarina, visuaalisella ohjelmointikielellä. Eli silloin tulee se ohjelmoinnin peruskonsepti tutuksi. Elikkä, ja mitä se peruskonsepti tarkoittaa? se tarkoittaa sitä, että esimerkiksi vaikka pelihahmo tai ylipäätänsä joku tietokoneohjelma, niin se ymmärtää vain niitä käskyjä, mikä sille on opetettu. Eli ne käskyt pitää jostain lukea tai tietää. Näissä lapsille suunnitellussa opetusympäristössä ne käskyt on siinä opetusympäristössä mukana. Ja sitten kun lähdetään taas pidemmälle esimerkiksi vaikka pyyttöniin, kirjoittaa ihan niin kuin skriptejä, niin ne pitää katsoa jostain dokumentaatiosta. Eli jostain kerrotaan sulle. Eli se on se peruskonsepti, että sun täytyy jostain lukea, että mitä käskyjä se tietokone osaa. Sitten on ihan perusohjelmoinnin perusrakenteita, jotka tekee tietokoneesta tehokkaita suorittaa. Esimerkiksi vaikka luupit, eli silmukat. Niin se silmukka on aika lailla kaikissa ohjelmointikielissä. Se ei ole kielissä, ei ole niin for-silmukka, eli toista lauseketta. Mutta että se niin tietokone, niin se voi toistaa vaikka miljoona kertaa tai vaikka ikuisesti wild silmukassa asioita. Niin nämä on sellaisia, jotka toistuu kaikessa ohjelmointikielessä. Eli jos olet omia käskyjä vaikka funktioilla, niin ne funktiot voi niin opetella sillä sen konseptin ensin sillä visuaalisella ohjelmoinnilla, jossa sun ei tarvitse kirjoittaa sitä koodia. Eli koodin kirjoittamisessa on se ongelma aloittelijoille, että kun se on ihan pilkun tarkkaa hommaa, niin kun sulla yksi joku puolipiste puuttuu, niin sulla on semmoinen, että näin paljon tuli punasta ja sulla on että onko tämä niinku lähelläkään, onko tämä niinku siellä päinkään, kun tuli näin paljon punaista ja sitten luovutat. Niin se visuaalinen ohjelmointi, se poistaa tämän niinku ongelman siitä. Eli sä voit tehdä aika monipuolisiakin juttuja sillä niinku ja sillä visuaalisella ohjelmoinnilla. Sen jälkeen me lähdetään sitten, eli tämä on alakoulu. Sitten opetussuunnitelmassa että yläkoulussa pitäisi kirjoittaa jollain ohjelmointikielellä. Eli sitten kun sulla on tämä konsepti, on hanskassa, niin sitten ruvetaan oikeastaan tekemään taas niin kuin tosi yksinkertaisia ohjelmointiharjoituksia, mutta sitten harjoitellaan se kieliä. Ja se just, että, että kuinka tarkkaa se on, että se <coughs>, syntaksi on juuri oikein. Eli syntaksia tarkoitetaan niitä sääntöjä, mitä siinä, siinä ohjelmointikielessä on. Joo. Eli se, että jokainen ysiluokkalainen, minun haave on, että jokainen ysiluokkalainen olisi tehnyt laskukone ja vaikka kauppalistan pyytön ohjelmointikieltä käyttää. Eli ymmärtäisi vähän datan käsittelystäkin, että se data on sitä maitoa, leipää, karkkia, pullaa ja sitten se meidän ohjelma tekee sitä kauppalistan. <coughs> tai se data on sitä, että annetaan ykkönen ja annetaan vitonen ja sitten annetaan joku operaatio, että kerrotaanko se tai jaetaanko se. Niin silloin niin että, että me syötetään sinne jotain dataa, ja se ohjelma pureksii sitä ja me saadaan sieltä sitten joko kauppalista tai laskun tulos vaikka ulos. Ja se voisi olla vaikka koulutodistus. Joo. Semmoinen kuin harjoitus. Se on ollut. Että opettaja voi antaa sinne numeroita Maijalle ja Pekalle ja Pertille ja sitten se printtaa niille todistukset ulos. Eli silloin, että miten se datan käsittely on. Minkälaista yhteistyötä te teette koulujen kanssa? Ja näet sä, että kouluilla on tällä hetkellä riittävästi Osaamista just tämän opetussuunnitelman toimeenpanemiseksi vai, vai tarvitaanko vaikka just teidän kautasta sinne tueksi? Uh, no mä nyt kahdeksan vuotta. Me ollaan seurattu sitä, että kun meille tulee kodarit ykköselle, kodarit ykkönen on tämä, mikä pitäisi opettaa koulussa, niin me joudutaan edelleen aloittamaan siitä kodarit tasosta, koska meille tulevat oppilaat, niin ne ei ole tehnyt niitä koulussa. Ja mitä nyt on niin opettajien ja niin koulumaailmaan nyt tutustunut tässä, että mitä siellä, miten siellä niin sitä ohjelmointia opetetaan, niin sieltä on tullut viestiä, että se ottaa aivan liikaa niin opettajalta aikaa, koska kukaan ei opettanut sitä ohjelmoimaan. niin se, että sä ensin opit itse ohjelmoimaan ja sitten sä tarvitset vielä jonkun pedagogiikan, että millä sitä opetetaan niin me ollaan nyt tehty opettajien avuksi semmoinen meidän virtuaalimikko opettaja. Eli siinä idea on se, että se Mikko opettaa, niin kun, että mä oon laittanut sen, niin kun tämän, mitä me ollaan kahdeksan vuotta kehitetty sitä pedagogiikkaa, niin mulla on kaikki parhaat käytänteet laitettu sen Mikon suuhun. Ja meidän niin kun Mikko opettaja on oikeastikin meidän koodaus Mikko opettaja. Mm. Niin hän käy sen alakoulun ja yläkoulun oppimäärän läpi niillä meidän parhailla harjoituksilla. Ja sitten meillä on siinä vielä, vielä niin tota, tämmöinen kuura niin hahmo, joka meidän maskotti, semmoinen liskohahmo, ja se sitten kyselee niin oppilaana sitten niitä kysymyksiä. Eli se on ajatuksena, että se heijastetaan luokan eteen, vähän niin kuin opettaja, mutta se on virtuaaliopettaja, se ohjaa näihin lapsille ja nuorille, niin oppilaat, niin lapsille ja nuorille suunniteltuihin ohjelmointiympäristöihin. Ja sitten kun se opettaja käyttää sitä materiaalia, niin se oppii siinä sitten samalla itsekin Mikkoa kuuntelemalla, että sitä välttämättä ei sitten ehkä seuraavalla kaudella tarvitakaan sitä meidän Mikkoa. Kyllä, siinä kaikki oppii luokassa. Kyllä, että. kyllä. Mitäs tota, nyt sä mainitsit myös tekoäly ja siitä nyt paljon saa lukea tota, mediasta ja on vaikka väläytelty, että tekoäly myös koodaa jo aika paljon ihmisten puolesta. Niin, miltä tämä tulevaisuus Näyttää vaikka sitä, että tarvitaanko oikeasti koodareita Ja, ja jos ei tarvittaisi, olisiko tämä silti sellainen taito, että jokaisen pitäisi ymmärtää, että niin kuin, tietää mitä tapahtuu? No, se, siis sitä on, on tosi vaikea tietää, että minkälaisia niin sellaisia, että sun ei tarvisi ollenkaan ymmärtää koodaamisesta. Tällä hetkellä se auttaa tosi paljon, esimerkiksi itse maan tällä hetkellä tekemässä semmoista, kun tuli tuo ChatGPT GPT-4O, niin mä oon tekemässä nyt semmoista niin oma ope, semmoista sovellusta, joka auttaa. Innostuin tästä, katselin semmoisen youtube videossa jossa niin kuin chat GPT opetti matematiikkaa ihan äänellä ja kertoi, ja oli niin kuin ihan opettaja. Ja sitten oli tuossa yksi oli tehnyt semmoisen, semmoisen niin tota, ilman käyttöliittymä, niin semmoisen sovelluksen, niin tota LinkedInistä tuttu, niin oli tehnyt, tehnyt niin tota semmoisen, että voi ottaa oppikirjasta kuvan ja sitten se kyselee, kokeisiin kokeisi se tekoäly. Niin tällaista, tällaista esimerkiksi nyt itse teen, niin se auttaa, että sulla on se tekoäly siinä, joka niin kun käsittelee sitä dataa, mitä, mitä niin kun saa vaikka sitä kirjan kuvaa, mutta myös se, että mä sain parissa päivässä tehtyä tämmöisen sovelluksen, että kun minä mä tiedän tai mä ymmärrän sen, mitä se tekoäly mulle tuottaa sen koodin, niin silloin mä pystyn tekemään sen. Mutta jos et sä ymmärrä ollenkaan koodaamisesta tai sulla ei ole ohjelmointitaustaa, niin sehän on ihan hieroglyffejä. Että sä tiedän, niin, ympäristöön sä ne laittasit tällä hetkellä ne koodit. Eli se auttaa tällä hetkellä tosi paljon just juniorikoodareita. Eli kun sulla on se perustietämys ohjelmoinnista, perustietämisohjelmoinnista, niin sitten sä saat sieltä, että sun ei tarvi niinku, ihan niinku niin pilkuntarkasti niinku joka riviä nysvätä siinä, mutta se peruskonsepti pitäisi ymmärtää. Ja tämä, mikä on peruskoulussa tällä hetkellä, niin se kuuluu niinku ehdottomasti sinne peruskonseptin niinku osioon. Että jos ei sen vertaa ymmärrä ohjelmoinnista, mitä siihen peruskoulun oppimäärään kuuluu, niin kyllä mm. silloin on tosi vaikea ohjelmoida tekoäly avusteisesti ellei tuu ihan semmoisia sitten, että sen ihan, ihan, että sä pystyt promptaamaan, että mä haluan tämmöisen appin, niin se pläräyttää sen sulle, sulle ne, tota, siihen niin kuin, täysin valmiiksi. Mitä sitten sulla itse, tota, sä oot 16 vuoden Nokia-tausta ja nyt sä oot kahdeksan vuotta nuorten kanssa koodiopetusta ja kesäleirejä ja muita, niin tämmöinen uranvaihdos on niin kuin henkilökohtaisella tasolla tuntunut? Tai... No, mä en tiedä, kuinka, kuinka moni on. Niin kuin, 16 vuotta on aika pitkä aika olla ohjelmistosuunnittelija. Niin kyllä se oli niin kuin, ihan virkistävää niin kuin, tehdä jotain muuta. Ja kyllä mä tykkään niin kuin, tämmöstä, että, niin kuin, oman, oman yrityksen pyörittämisestä, Sillain, että mulla ei, niin kuin, on, on niin elämänmakuisempaa kuin olla isossa yrityksessä töissä. Myöhemmin olen kyllä niin miettinyt, että, että kyllä niin kun, niin kun meillä oli todella hyvät oltavat siellä niin ja Microsoftilla, että sitä ei, ei voi, voi, kyllä, kyllä niin tota millään tavalla parjata, mutta vaikea olisi tästä, tästä, nyt, että kun on tätä niin kun omaa, omaa niin, juttua tehnyt ja mä niinku semmoinen evankelista täl, tässä, tässä niinku, että tämä on niinku mulle tosi sydämen asia niinku saada tarjottua, tarjottua, ja kehittää just tuota lasten ja nuorten koodausopetuspedagogiikkaa. Ja sitten tässä on tietysti niinku nämä startup-maailman omat kuviot, jotka, jotka on sitten on niinku, molempia, että on, niinku molempia. Et nyt on niinku yrityksen pyörittäminen ja kasvattaminen Eli meillähän on tavoitteena, että me oltaisiin maailman suurin ja hienoin ihanin mm. koodikoulu. Et meillä on tällä hetkellä on jo Malesiassa ja Keniassa ja Jenkeissä pyörii, pyörii niin tota, kodarit myös. Niin, niin, on sitä puolta, mutta sitten mä saan kuitenkin tehdä esimerkiksi tämä botti. Niin sen nyt itse koodasin ja se on meidän seuraava Black Beltien ohjelma. tämmönen yeah. Tämmöinen tekoälybotti. Niin pääsee välillä kuitenkin aina koodaamaan sitten itsekin. Kyllä. Tämä on mukavampi tämmöinen kombinaatio. Ja onhan se, kun se on oma juttu. Niin. Sitten sä toimit lähellä niin lasten ja nuorten kanssa ja sit heidän tietotekniikan tai ruutuajan kanssa. tämmöinen kysymys, viime aikoina on paljon puhuttu siitä kännykän haitallisuudesta paljon on hyötyäkin teknologiasta, mutta siinä on myös kääntöpuoleensa. mikä sun ylipäänsä näkemys tähän, miten esimerkiksi me pystyttäisiin samalla sekä opettaa, opettaa koodaamista ja, ja, tukea lasten teknologiaa, ymmärrystä ja myös sitä kuluttamista järkevästi, mutta että se ei menisi överiksi. Niin mitä tämä? No kun me päätetään, että mitä siellä, mitä niissä laitteissa on, ja jos meillä on niin mun oma 18-vuotiaani sanoo, että tämä TikTok, tämä uppo paistaa mun aivot, niin se, että meillä on siellä puhelimessa mäpsi, niin kyllähän me se mäpsi tarvitaan. Siitä, niin kun, että kellekään ei, niin kukaan ei jää koukkuun mäpsiin. Tai että siellä on se ravintolasovellus, että sä saat niin kun, tilattua jotain. Että sulla on niitä hyötysovelluksia, hmm. mutta sitten siellä on tätä, niin kun, joka on ihan tahalleen tehty niin koukuttamaan. Niin se on ihan meidän, se on ihan poliittisia päätöksiä, että mitä niissä laitteissa on. Hmm. Ja jos meille niin tarjotaan joku tämmöinen TikTokin kaltainen niin huumaava sovellus siellä, niin se on se sovellus, ei se ole se itse teknologia, mikä siinä on. Että, Kyllä. että Se, se niin ihan sama kuin meillä on tässä peruselämässä, niin on vaikka aseton kielletty. Onhan ne niin olemassa, mutta ne on poliittisesti ne on kielletty että me, me niin kuin päätetään, että mitä me voidaan. Tai esimerkiksi me osataan kaikki kirjoittaa. Niin mitä saa kirjoittaa ja mitä ei. Että ne on kaikki ihan, niin kuin, että mitä, niissä, mitä niillä tehdään, mitä niissä on. Että se on, se on enemmänkin se, niin kuin, että jos sun on nyt kännykän kanssa helpompi olla vaikka peliriippuvainen, niin se on silloin, että, että silloin pitäisi tehdä jotain sinne niin kuin pelaamiselle. Että kyllähän sä pystyt olemaan herenäpeleistäkin. Et peliriippuvaisia on ollut aikaisemmin ennen kuin on ollut kännyköitäkään. Mutta mut se on niinku se, et se, se tekniikka itsessään ja tek, tekniikan, teknologian kehittyminen, joko se mahdollistaa sitten uusia tapoja olla mahdollisesti jostain riippuvainen. Mutta silloin pitää keskittyä niinku siihen, että esimerkiksi että nyt tätä koulusta viedään kaikki laitteet pois. Hmm. Niin en mä mä teen töitä pelkästään niinku tietokoneella, niin mulla olisi kynää. Niin kuin, eikä paperia. Että mulla on niin kuin työpäiviä, siis mutta kaksi kuukautta, että mä en käytä kynää ollenkaan. Ja onko se semmoista on off ajattelua liikaa, että, just, että ei mitään käytetä tai sitten on kaikki vapaana? Nyt on ollut jo semmoisia, nyt vaan ne kirjat ja kynät takaisin, että ei niin kuin, niin kuin käytettäisi enää niin kuin mitään laitteita opetukseen, mutta että kuinka monen työ on enää niiden kynä- ja kumia, on siinä totta kai sitten, että se on eri, niin kuin, että, niin kuin, varmasti siinä on pedagogista puolta, että jotain, esimerkiksi matematiikkaa, niin sitä on vielä helpompi. Niin kuin, ja ei ole semmoisia hyviä niin kuin, matematiikka sovelluksia, Eli mm. sitä niin kuin, opetellaan kynällä ja paperilla. Ja ihan kirjoittamisesta on totta kai, että kaikkien pitää osata niin kuin, kirjoittaa. Että. Mä luin muutama päivä sitten, jos joku lehtiotsikko, että joku, joku kaipaisi tämmöistä niin EU-tason yhteisiä ikärajoja, vaikka some, sometileille, niin onko se mieltä, että olisi hyvä? Että, siis ikärajojahan on, mutta vanhemmat ei paljon kato niiden perään, vaikka 13 vuoden ikäraja tai 16 vuoden ikäraja jossain WhatsAppissa tai muissa TikTokissa, niin pitäisikö meidän vähän lainsäädännöllä ja valvonnalla tukea sitä kasvurauhaa lapsille? Mitä sä näet? niin, se, se niin kuin, mä, en, mä en oikeastaan, niin kuin, ole itse niin kuin, tohon, tohon löytänyt semmoista, semmoista niin kuin, että sitä, sitä niin kuin ajatellaan ehkä, että se on just tämmöiseen niin koodikouluun tai tämmöiseen niin kuin liittyen, mutta kun ei, se, sillä oikeastaan niin kuin ole niin kuin juurikaan tekemistä niin kuin sen Kyllä. kanssa, että me opetetaan lapsia koodaamaan, että jossain on joku sovellus, mikä uppopaistaa lasten aivot, niin ok, se sovellus on kyllä koodattu, ja se on niissä samoissa laitteissa, mihin me opetetaan tekemään ohjelmia. Mutta semmoinen, niin kuin, että ei, mulla ei ole niin kuin, poliittista vastausta siihen, että pitäisikö TikTok kieltää tai ei. Niin, niin. Joo. Se on, niin kuin, en, en mä. Mun, siis on, onhan ne haitallisia, että mitä varten, mutta että kun me ollaan niin kuin tässä Tilanteessa nyt, niin pitäisikö ihmisten vaan itse ymmärtää, että niin poikanikin sanoi, että tämä uppo paistaa nyt mun aivot, että mä en enää käytä tätä. Hmm. Tai pitäisikö se sitten se sovellus niin kuin ihan oikeasti kieltää. Mutta se, että se on joku yksi sovellus tai muutama sovellus, jotka on tosi haitallisia, niin se, että me niin kuin, ajatellaan, että se teknologia on hmm. se, että meillä on laitteet, joilla me voidaan ottaa kuvia toisistamme. ja... Nauhoittaa podcastia. Niin, podcastia. Niin, no, podcastia. Siis se niinku, tarjoaa meille korona-aikaankin, se tarjosi meille niinku, mahdollisuuden olla kommunikaatiossa toistemme kanssa. Että mäkin joskus ajattelin, että ehkä ohjelmistosuunnittelija ei ole se niin kuin maailmanpelastaja-ammatti. Korona tuli, niin ohjelmistosuunnittelijathan oli niitä, jotka oli mahdollistanut tämän, että ihmiskunta pystyy olemaan kommunikaatiossa keskenään, kun ei voinut nähdä, Kyllä. nähdä Kyllä. toista. Jos sä katsot kodareiden niin kuin tulevaisuutta, sä puhuit jo maailmanvalloituksesta, mutta mi mitä niin kuin on, on, on seuraavia askeleita, mitä sä mitä teet tai mitä te kehität? Nyt ollaan kesä, kesäleirillä täällä Espossa, mitä muuta? No toihan, toihan mulla on, on, että nyt on taas menossa kuntatalolle, opetushallituksen digipäiville tai järjestämille niin digipäiville tässä. Tässä näyttää näitä videoita ja, ja yritän sinne koulumaailmaan. Ei ole meidän startup-yritysten ja niin pienempien toimijoiden, niin ei ole hirveän helppo päästä, mutta sitä työtä jatketaan, jotta se ohjelmointi ihan oikeasti saataisiin sinne kouluihin. Ja sitten meillä on, on niin, tota, tämä maailmalle meneminen, että nyt siellä mulla en ole leirivalmisteluita. Kerennyt, niin siellä on, on ne, tota, toinen Jenkeistä ja sitten oli Intiasta ja, ja Indonesiasta. On lisäksi kyselyt, että katsoo miten niiden kanssa käy, että vastailin niille seuraavaksi, että esitellään tätä meidän, meidän tätä, niin toimintaa, mitä täällä Suomessa tehdään. Niin se on meillä niin lisäksi, pakettina, että se voi ottaa niin sen konseptin ja ruveta pyörittää siellä. Ja sitten on toi tekoäly, homma, että mä nytten, nyt se on niin siinä pisteessä, että se on mennyt Black ohjelmaksi. On ihan kiva, mutta mulla on niin se meidän oma ope -botti. mutta mietitään nyt ihan, että pitäisikö, että kun meillä vähän ollaan sanottu nyt, että tästä ohjelmointia ei kannata opettaa kouluissa, että kun ei lapset osaa lukea eikä laskea eikä kirjoittaa. Musta vähän tuntuu, että se on mm. ehkä pikkusen semmoinen, niin kuin, että en vaan halua opettaa tätä ohjelmointia, niin niin tähän, mutta ajatuksena on, että jos tilanne on tosiaan tämä, niin silloin se tekoälyavusteinen tämmöinen joku oma opesovellus tai muu, niin, niin toi, se on tässä nyt vielä vähän tämmöisenä niin niin vastapikkusen niin ideatasolla, mutta ideat on kahvikupin arvosia, että se kuka se mm. sitten toteuttaa ja tekee, niin, niin tota, että niitä varmaan nyt tulee, tulee tuommoisia niin tukiopettajia, jotka esimerkiksi mm. vaikka opettamaan semmoisille, jotka eivät saa suomen kieltä tai sitten esimerkiksi viittomaan tai muuta, että voisivat käydä normaalin, normaalissa luokassa, että jos ei ihan tämä suomenkielinen puhuttu opetus onnistu, niin sitten tämmöiset niin tukiopettajat voisivat olla siinä sitten apuna. Ja tämmöisiä on pyydetty, niin mä luulen, että näitä tulee kyllä muiltakin kuin meiltä. Enkä ole ihan varma, tuleeko, tuleeko meitä, mutta ajattelin tuolla on nyt 15 tuonne startup-messuille menossa tai niin tota, nyt loppuviikosta, niin ajattelin siellä vähän haistella tunnelmia, että kiinnostaisiko ketään rahoittaa vaikka tämmöistä. Ei, ei suvit ihan tähän loppuun, niin mikä on semmoinen ajatus tai asia, mikä sinut on vienyt vielä sanomatta, mikä on vaikka tullut mieleen tässä keskustelun lomassa, mutta mihin haluaisit lopettaa? oon aika, aika niin tota, nyt tyhjentävästi, tyhjentävästi. että kun tämä on, on niin tota, tämä koulu, koulumaailmaan liittyvä, liittyvä podcast, niin semmoisen mä ehkä haluaisin sanoa, että kun se ohjelmointi on siellä opetussuunnitelmassa, niin se pitäisi opettaa niille lapsille. Sitä ei vaan saa jättää opettamatta. Vaikka se on käytännössä ilmeisesti mahdollista jättää mm. opettamatta. Että siellä on esimerkiksi yläkouluun, kuulin just, että sinne on tullut, kun ohjelmointi tuli opetussuunnitelmaan, niin sinne on tullut yksi matematiikan tunti lisää, sen takia, että ohjelmointi tuli mukaan, mutta kuuluu, että sitä käytetään matematiikan opetukseen, että, että Tämä hyvä. se ei mennykään sinne ohjelmoinnin opetukseen, mihinkä sen olisi pitänyt. Tämä on hyvä tämmöinen muistutus tai herätys, herätys tota, ketkä, ketkä tässä tota, Jokaisen niin pitäisi ala, pitäisi opiskella ohjelmointia, että siellä on todella iso määrä opettajia, ketä tämä koskee. Ja yläkoulussa se liittyy matematiikkaan, eli siellä sitten matematiikan opettajat. Suvi niin kiitos paljon tästä, että olit, olit vieraana koulupodcastissa. Kiitos. Oli hauska.